Mä tein nyt semmosen hokkuspokkustempot, voi ohdata internetin. Hokkuspokkus. Peli jokkus, vai miten se meni? Control fake. Introducing Fake Nation. Rewards. Get 100 points on us. Great news, user. To say thank you to our loyal customer, we will launch the new reward program. Fake Nation reward just for you. We already put 100 points in your account to get your started. Mut hei, tää oli ihan Control Fake omalta. Kuluttaja, kusutetaan. Voisi logata sisään taas Control Fake. Vittu saisi näitä ilmaiset Control Fake, niin mä sykkyisin. Mistä mä muistan, kun saatana salasaita kaikki vittu. Mä muistan. Toivottavasti mulla on. Yes. Pian bot taas. Mun pitäis tilata uudet se, kun se sinne turat nää valmista, että ei ole aika. Tähän mä voisin jatkaa mun alivaa. Mitä se on saavittu? Saat nyt dollari pois hinnasta, kun nostit tuohon jäädä. Juu, mihin kukaan. Nyt olis hei pistoli. Tripit ja tota noin. Se ei tule se. 25. Mä en tykkää näistä kulteista, mutta kun lavi täällä on, niin ne on green pop. Mä näin se valmiit näistä kulteista, että tuolla käytetään. Ei riippi, jos ottaa muu. Se ei kyllä se sitten pidä näin olisi sinulle. Se on hyvä. Se on hyvä. Yhdettiin suoraan puolen kuitenkin. No se on kyllä. Tästä ihan alkoit taas. Ei oo. Tää tiiäks se taas tulee taas Singapurista toi. Tiiäks saa tavallaan kysyä. Eiks sulla Singapur? Eiks sulla tai muut? Nyt mullakin jo. Meneks se toi F. Tiiäks se tulee semmosti palloa ja niinku tiiäks sen yli tavallaan. Niin, nää on semmosti ne niinku tuonne sisälle. Niinku, et sä oot tavallaan niinku peukalla sinne, että sinne on kyllä. Mä en tykkää tämmöistä. Niin se on se ero. Ja sitten tää noissa on sitten, että se on niinku pallon kyllä tavallaan. Mulla on se, että jos se on Mä oon sitten. My phone. That's all I do with my phone. Securing A.
out. Steal yourselves. There's another round coming up. Pipistä oli. Mulla on nyt 150 pajaa. Oma kova jätkä. Saanko mä pitusti ilman sisään kyllä? Kaks viis, mä en jakso! Tulvaa selkää. Let's go!